2 tolpalle. Tosiaan, I'm back guys. Mut en ikinä samalla lailla kuin ennen, joten entistä paremmalla kameran laadulla tällä kertaa. Ja ihan sikakiva paikalla. Mutta vaikka mä sanoin, että vaikka kuoli, ei se ole se, että mä lopetan YouTuben kokonaan pelkästään niitä takia. Mun mä teen comebackin. Nyt mun reissulla, kun me ollaan Tanskassa. Me ollaan 80sin keikalla. Kuten näkyy. Me ollaan 80sin keikalla tänään. Ja toivon ei mene tänään, me mennään huomenna. Niin saatte sieltä klippejä. Mennään kattoo aviomiehiä. Okei, eli nyt väliaika-update Ostasten puolelta ja nyt mä käytiin semmosessa niinku fanituote niinku semmosessa tapahtumajutussa, missä myytiin semmosia niinku Valentine spesiaalijuttuja, niin sit tässä on tämmönen pussikka. Sit pussissa saa juttuja ja myös tämmösen niinku tyylistä jutun, missä on Welcome Back 80s, se lukee Your Valentine siinä takana. Semmonen, tää on toiselle keikalla mukaan sit niinku semmonen kyltti. Sitten on tämmönen, en tiedä itse mikä tää on. Mutta tämmönen. Sitten sieltä saa fotokardin. Ja mä sain vaimo. Ja saan. Joo. Ja sit mä sain. No. Sit on sellainen niinku avaimenperä. Niinku ID. Niin mä sain mun aviomiehen ID:n. Paras asia ikinä. Mä sain mun aviomiehen ID-kortin. Anyway. No. Sitten me käytiin se saamaisessa kaupassa. Me ostettiin fotokardeja. Ja nyt menee kaikki mun fotokardit. Senäkin streikittiin Lino. Taas yksi mun. Mä literalla sain melkein kaikki mun aviomiehistä niin mun Kopopin osalta. Paitsi Sunghon. Hups. Koska siellä ei myyty Boy Next Storya, joten ei saanut Sunghon. Joten mä sain Linon. Sit mulla on myös Songwa. Mulla on 2 Songwaa. Mä sieltän mun muiden i80-korttien mukaan. Sitten Han. Tai siis aviomies. Sitten no, mulla oli pakko ostaa tää vaimo. Tää on niin söpö kortti vaimosta, niin mulla oli pakko saada se, että se on niin kaunis. Sitten taas yksi kortti Hanista. Että nyt mulla on aviomiessetti aika lakossa. Paitsi Sunghon puuttuu. Koska Sunghon ei myyty siinä kaupassa, missä me käytiin. Me käytiin hakemaan papout siitä semmosessa paikassa. Niin sieltä sai fotokardeja ja semmosia niinku tarroja ja minijulisteen. Ja sit se sai papoutia. Niin. Mä ostin semmosen. Missä se nyt on? Tossa. Mä ostin siis samassa kaupassa tämmösen Kurami tämmösen photocard holderin. Kamera liikkuu päin. Anyway. Niin nyt sieltä sai papokaupasta niin semmosen kortin. Niin mä sain aviomiehen ja kattokaa miten söpö se on. Mä voin näyttää sen vielä, mä otan sen täältä pois hetkeksi.
kun mä sain aviomiehen. Kattokaa miten söpö se on. Kattokaa mun mielestä kun se on niin söpö. Se on niin söpö, mä en kestä. Anyway. Se varmaan kaikki mitä mä ostin tältä kertaa silleen. Mä oon siis super iloinen tästä, koska se on niin söpö, mä en kestä. No mä laitan tän myös tähän kiinni, tän ID-kartin tähän mun kuuramikassiin. Mä laitan sen tähän yhteen sen IDin kanssa. Sen. Sitten mulla on tää mun äitin samppa. Niin kiva se äiti. Sitten mulla on myös samperi! Miksi mulla? Anyways, mä sain siis äidiltä mun vaimon ID-kartin. Joten nyt mulla on mun vaimonkin ID-kartin. Ja nyt mulla on siis myös vaimon ID-kartti. Eli nyt mulla on kaikkien, mulla on kahden mun rakkaan mieheni ID-kartti sitten tässä. Tulee nyt sieltä. Mä laitan sen itse asiassa varmaan johonkin muuhun kiinni. Tyyliin vaikka tähän sampaan kanssa. Tai mä ehkä varmaan annan tässä sampan takas mun äidille. Ja sitten niin, nyt mä siis laitoin mun vaimon takaisin tähän kiinni, että molemmat miehet mun kassissa kiinni. Onko mun kassissa mitään muuta, mitä mä ostin? Ei. Sitten mulla on siis tämmöisiä kaikki siinä. Joo. Maistoiva. Et maistallinen. Niin. Suullinen. Suu täyteen. Ei silleen, että ei nuoloteta vaan reunasta. ei kun siis... Ai. You guys go inside the Copenhagen K-pop? No, the line was Yep. There was no way. Nyt aurinko paistaa silmiin. Se ampaa, mutta mä menen nyt laittaa mun miehutelkamiseen. Mutta mennään sisään. Joten joo. Oi, tosiaan oli keikka. Ja mä en näytä mitä kaikkea mä sain sinä päivänä. Koska tänään on ollut niin pisi päivä. Niin mä en nähnyt paljon kuvaa. Mutta anyway. Mitä mä ostin sinä päivänä on? Käytiin semmosessa Cornershopissa, mistä mä näytin mun mielestä videonkin klippiin. Mutta mä kävin ostaa sieltä ja mä löysin sanan. Ja nyt mulla on, mä sain siis, se menee tähän mun pakkaan. Minkä mä sitten aikaisemmin. Niin nyt mulla on kaikki mun aviomies-idolit yhdessä pakassa. Täydellistä. Täydellistä. Anyway.
joku jako ilmaisia näitä tämmösiä Valentine's Day fotoreita, niin missä lukee Happy Valentine's Day, ja sit siinä on jossain ilma. Sit mä ostin siis samasta Corner Shopista tämmösen avaimenperän, missä on sama. Ja sit mä ostin, miten se varmaan näyttää sitä. Mä ostin tämmösen niinku phone charmin. Sit samasta kaupasta, jossa lukee sama, mutta niinku mä ostin sit Corner Shopista. No, mitä mä ostin sit keikalla? No, keikka ensinnäkin oli ihan paras. Totta kai se oli, mut keikan jälkeen mentiin hakemaan niitä fanituotteita, koska se ennen keikkaa oli liian täynnä. Mut mä onnistuin saamaan tämmösen Songa-fanin, missä on sen naama. Mä en kestä. Nyt mulla on aviomiestä viuhka. Au! Oh my god. Nyt sit sen lukee takana sama ja sit siinä on sama. Nyt mulla on aviomiestä. Tämmösenä. Puuttuu aina semmonen pahvi. Joo. No, mitä mä ostin sitten tänään? No näette aikaisemmin klipin. Mutta mä löysin Toskasta, kun mä ollaan täällä, niin mä löysin mangakaupan, missä myydään PL-mangaa englanniksi. Ja siis se oli ihan täynnä. Siis mun tuntui sitä, että mä olisin taivaassa. Mä olisin niinku tuntui, että mä olisin kuollut, mä olisin päässyt mun ilmapaikkaan. Siis se oli niinku täydellistä. Ja mä niinku olin sillä niin mietin varmaan puolella, että mitä mä otan. Koska siellä oli niin paljon mangaa. Siellä oli jokaisesta animeista, mitä mä oon kattonut. Semmoistakin animeista, mitä useammat ei oo kattonut, niin mangaa. Ja siellä oli vaan niinku niin paljon mangaa. Mutta mä löysin yhden. Ja tää oli semmonen välialkovalinta, koska jos mä olisin ottanut jonkun niistä ensimmäisen osan jostain niistä sarjoista, niin jos mä olisin ottanut jonkun niistä niin sarjojen ensimmäisistä osista, mitä siellä oli, niin luultavasti mä olisin halunnut seuraavana päivänä ostaa ne kaikki, koska siis mä olisin niin kuin, mä en olisi pystynyt vaan yhden semmoisen sarjan numerolla lähteä sieltä, koska mulla on suunnitelma nostaa ne kaikki sarjat kerrallaan. Tai edes yksi kerrallaan. Silleen niinku, eli mä ostan yksi kerrallaan yhden niistä sarjojen kirjoista niinku peräkanaa. Silleen mä kerään ensin yhteen osaan rahaa, sitten seuraavan osaan rahaa ja silleen niinku semmoinen suunnitelma. Niin jos mä olisin ostanut jonkun niistä, niin mä olisin ostanut 2 tai 3. Mä olin ihan silleen, että ei vitsi, mä en pärjää. Mutta löytyi yksi manga, mistä on vain yksi osa. Nyt niinku, siitä ei oo toista osaa vielä. Ja mä nyt sain sen mun käsiin. Joka on Dancer's Corner Store. Mä menisin ensin ottaa Love is an Illusion, mut siellä ei ollut sitä ykkösosaa. Joten mutta anyway, Dancer's Corner Store. Ja siis mun mielestä se on hauskaa, kun täällä lukee Mature ja sit siinä lukee tämmönen warning parental adversary, exclusive content. Mä oon siellä lukenut tämän mun puhelimella, mutta nyt mä oon tää kirjana. Mä oon usealla mangoista, mitä mä haluan, niin on mitä mä oon lukenut tai kattonut animen, niinku perä-animen, mistä mä haluaisin sen mangan, koska mangassa on enemmän tietoa kuin siinä itse sarjassa. Koska manga on alkuperäistä siitä, mitä anime tehdään. Sen takia esimerkiksi Given ja tämmöset, niin on mustavalkoisia, eikä väritettyjä. Koska niitä annetaan väritettyä myöhemmin vasta. Sitten yhdessä laittaa auki. Nyt mä sain tän auki. Ainakin. No niin. Siis viimeis kun mä tilasin PL-mangaa, niin se oli pahvipaketissa ja nyt tää on muovissa, joten tää on vähän vaikeampi avata kuin se. Mutta Dancer's Corner Store. Siis tää on mä en kestä tätä
Mulla ei ikinä itse saanut olla tämmöstä kirjaa. Niinku kirjana. Varsinkaan mangana. Niitä on. Ja siksi tässä on sit takakansi, jos haluatte näin. Voitte postaa ja lukea, jos haluatte. Mutta, tai sitten vaan KVG, mutta... Ja ne, jotka emme tiedä mikä on PLA, niin KVG. En aio selittää sitä, koska se voi olla niin monimutkaista kuin sä haluat, koska... PLA on vähän liikaa tietoa. Koska niitä voi olla erilaisia. On pehmeitä. Sitten taas niinku semmosia, mitkä on enemmän smart ja enemmän... Tai sitten vaan full on pelkästään erottikkia, joten... Your choice. Mutta... Joo. Hyvää huomenta. Kello on 5:30 aamulla. Valmistellaan lennolle. Mun pitää vaan kuvaa nyt tosi nopea lopetus tälle videolle, koska tähän tuli kello oli melkein 11 vielä. Ja päästiin nyt vasta kotiin, mutta mä menen suihkuun kohta, joten toivottavasti tykkäsitte mun comeback-videosta tänään. Ja mennään sit kun mä jaksan videoita puskea. Mut joo.